tiedä. Oma veikkaus on kukkaruukkutampi. Kukkaruukku. Mitä nää veikkaat? Se on lasten hauta-arkku. Mitä odotuksia? Odotukset on korkealla, varmasti helvetin hyvä vappu saadaan taas tällä kertaa. Aivan loistavaa, aivan loistavaa. Mikäs veikkaat, että tämän vuoden tamppi? Tämän vuoden tamppi, se ei varmaan ainakaan oo hilavittutin tamppi. Mitäs odotuksia tampin julkaisusta? Poikkeuksellisen spektaakkelimaista. Poikkeuksellisen spektaakkelimaista. Mitäs se on? Jotain mysteeristä. Mikäs sä veikkaat, mikä on tämän vuoden tamppi? Jotain jännää. Jännä! No niin. Tämähän voisi olla elämän tarkoitus tamppi. Jaha, jätkä on vapputunnelmissa, olutta kädessä. Saako kuvata? No, siinä meni vissiin. Sano, sä oot live-lähetyksessä. Voi Älä kiroile. No totta. Ei tää oikeastaan live, älä huoli. Sauvat, kävelysauvat. Kävelysauva tamppi. Joo. Mitkä fiilikset? Vappu alkaa ihan pian. Kiva. No, aiotko te suorittaa emäteemaa tai jotain vastaavaa? Joo. Joo, kai täysillä mennään. Joo. Aina maksimo. Joo. Perseet olalle. Joo. No niin, hyvä. Joku Rune Skimitar kanssa. Rune Skimitar. Kasa leikkaa tätä kanssa. Joo, siis ei mikään oo niinku raakana, kyllä editoidaan, ei huolta. Bildutampilla. Bildutampilla. Mites sulla? No mä en edes tiedä mikä on tamppi, mutta mä nyt vaan Mut sä vaan oot jonossa. No niin. Terveisiä katsojille. Pitäkää hauska ja turvallinen vappu, että älkää ihan vedetä kuitenkaan. Täällä on lisää vappukansaa. Jee, ja sielläkin moikka. Semmonen tamppi, joka on pakattu kätevämmin viime vuonna. Käytännöllinen tamppi. Mitä se käytännössä käytäntö tarkoittaa? Lisää pusseja. Pussitamppi! Onko terveisiä vappukansan juhlijoille? Mayhem is real. Pitäkää meihemiä yllä. Silloin kun otetaan, niin otetaan kaikkea. Vapu ei lopu. Vapu ei lopu. Mahtava. 42. tamppi ja mun mielestä kaikista graafisin, mutta ennen kaikkea hauskin tamppi. Ja tähän mennessä on ikinä julkaistu. Otetaan vähän ilojuomaa, tää on hieno päivä. Maailman suurin vappu alkoi tänään. Fiiliksiä ja ohjeita vappukansalle. Menkää kaikkialle joka päivä. Ihan sama onko luontoa tai mitä vaan. Pitäkää hauskaa. Tää on vaan kerran vuodessa. Kerran elämässä. Niin, tästä on hyvä jatkaa. Nähdään vappuna. Pieni hetki ja laitetaan kilpailut pyörimään.